Kestoturva. Turvaamassa korvaamatonta. Me Kestoturvana kannamme paloturvallisuusvastuuta kiinteistön omistajien kanssa ja haluamme huolehtia paloturvallisuuden parantumisesta vastuun siirtyessä. Tarjoamme palveluita aina palovaroittimien toimittamisesta niiden asennukseen, säännölliseen ylläpitoon ja huoltoon sekä jatkuvaan seurantaan ja raportointiin. Palomiestemme käytännön kokemus sekä alan osaaminen takaavat palovaroittimien oikean sijoittelun, asennuksen sekä määrän kiinteistössä. Palomiehemme auttavat tarvittaessa palovaroittimien ylläpidossa, jossa vuosittaisella käynneillä palovaroittimet tarkastetaan, huolletaan ja toiminta varmistetaan testikaasulla, joka mallintaa todellista palotilannetta. Samalla käynnillä ilmenee myös palokuorman määrä. Kestosovelluksemme kautta rakennuksen omistaja saa jatkuvan tilannekuvan, josta näkee palovaroittimien sijoittelun, nykytilan, asukkaiden testausajankohdat ja tarkastukset. Sovelluksen kautta pystytään viestimään myös suoraan asukkaan ja kiinteistön omistajan välillä, jolloin nopea reagointi vikoihin, mutta myös muistutus ovat mahdollisia. Kiinteistöomistaja saa Kestoturvasovelluksen kautta myös tarkan kirjallisen raportin, josta näkyy palovaroittimien tarkastustulos, sijaintien varmistus ja huoltotoimenpiteet. Voit valita palvelut tarpeenne mukaan. Palovaroittimien asennuspalvelussa maksat kiinteän hinnan per palovaroitin. Hinta sisältää palovaroittimen, sen asennuksen sekä asennusraportin. Huolenpitopalvelulla sekä pelkällä Kestosovelluksella on kiinteä palovaroitinkohtainen vuosihinta. Huolenpitopalveluun sisältyy Kestosovellus. Sopimukset voi tehdä joko vuodeksi tai useammaksi. Kuukausihintaisen rahoitusvaihtoehdon kohdalla maksat kiinteää kuukausihintaa per palovaroitin sisältäen koko esitellyn palvelukokonaisuutemme. Rahoitussopimukset ovat aina 5-vuotisia. Ota meihin yhteyttä, niin laskemme tarjouksen. Kestoturva. Turvaamassa korvaamatonta.